Pauli Pasanen ja toimin mediaohjaajana tässä pääkirjastolla ja käyn tässä läpi meidän erilaisia digipalveluita ja vähän kokemuksia niistä, miten ne täällä on sujuneet. Katsotaan sitten. Eli aloitetaan tuosta mediapajasta, mikä meillä on varmaan yksittäinen pisimpään toiminnassa ollut toiminto. Tässä lukee, että 2011 vuodesta se on tuossa mediapajamuodossa ollut meillä, mutta se on ollut jo jostain 2000-luvun puolivälistä tällaisena ohjattu harjoittelu nimisenä vastaavanlaisena toimintona. Eli siellä on kaksi mediaohjaajaa kirjaston puolesta. Itse olen kanssa siinä kierrossa mukana ja siellä on kahden tunnin aikana voi tulla sitten opettelemaan esimerkiksi meidän verkkokirjaston käyttöä, e-aineistojen käyttöä ja sitten ihan yleisesti tietokoneen ja mobiililaitteen käytössä tulla pyytämään apua ja ohjausta. Ja se on nykyaikana lähes 95% varmaan laiteopastusta ja erilaisten sovellusten kanssa ohjaamista, että se on hyvin minimalistinen se meidän kirjastopuoli, mitä me siellä ohjataan, koska jos kumminkin mennään se edellä, mitä asiakkaat siellä meiltä pyytää ja mihin he tarvii apua, eli se on hyvin pitkälti mennyt tänne laitepuolelle nykyään, plus sitten kaikenlaiset sovellukset on siinä rinnalla, niiden käyttöönottoa ja niiden yleistä käyttöä. Tässä seuraavassa diassa niin jatketaan sen verran, että siellä me ei, vaikka monesti sitä pyydetään, niin me ei asenneta mitään laitteita valmiiksi asiakkaalle. Eli siellä pitäisi olla toimiva, valmiiksi asennettu laite, eikä mitään maksullisia ohjelmia. Me ei siellä myöskään ruveta asentamaan tai lataamaan, jos jotain rahaliikennettä siihen liittyy. Et siihen ollaan vedetty ihan selvästi raja. Eikä myöskään mitään hakemuksia. Et kyllähän me neuvotaan, jos jotain sähköistä hakemusta asiakas haluaisi täyttää, niin voidaan neuvoa tiettyyn rajaan asti häntä siinä. Hänen täytyy kyetä sit itse asiassa ihan täyttämään kohta kohdalta. Ja monesti jos sattuu, että on vaikka jonkun tietyn, esimerkiksi Kelan lomake, ja siinä on epäselvyyksiä, niin kyllähän me neuvotaan sitten ottamaan yhteyttä siihen Kelan toimipisteeseen, koska heillä on kumminkin velvollisuus siellä sitten opastaa tätä henkilöä sen täytön kanssa. Eikä mitään muitakaan sitten rahaan liittyviä toimenpiteitä me ei tehdä, ja kuten oli aiemmin puhetta, niin aika paljon verkkopankkiasiaa ja siellä asiointia kysytään ja pyydetään apua. Me ei sen pidemmälle juuri mennä, kun et näytetään, mistä hän kirjautuu sinne verkkopankkiin. Sen jälkeen on asiakas kyllä omillaan, että onneksi ollaan saatu pankkeja mukaan nyt sitten tähän kohtaan, koska kumminkin aika paljon niitä kysellään. Toi sekametelisoppa tahtoo näyttää sitä, että mitä kaikkea siellä ihmiset kysyy. Eli alun perin, kun tämä mediapaja on lähtenyt siitä, että me opetetaan tiedonhakua ja meidän kirjaston verkkopalveluiden käyttöä, niin on se aika lailla lipsahtanut tälle puolelle kyllä nykyään. Ja tuollakin löytyy sitten esimerkiksi Facebookia, WhatsAppia, VR-liput. Ne on sellaisia, että kun niitä paljon on siellä kysytty, niin niihin on vastattu sitten ihan sillä tavalla, että me ollaan järjestetty kursseja aiheesta. Eli siellä on matkat ja liput netistä kurssiin liittyy, toi VR-liput. WhatsApp-kurssit on ollut tosi suosittuja, ne oli syksyllä, olikohan niitä 2 tai 3 kurssia, ne oli täynnä kaikki. Ja keväälläkin tuntuu, että se WhatsApp edelleen vetää kaikkein parhaiten, että se on sellainen, mitä ihmiset haluaa ottaa käyttöön ja tarvii siinä myös sitten ohjausta. Mutta tosiaan kun tämä kysymysten kirjo on niin laaja ja monesti saattaa olla, että on tosiaan joku laitteeseen asennukseen
tai ihan laitevikaan liittyvä asia, johon me ei pystytä vastaamaan. Me ollaan kerätty, se nyt ei tässä näy, mutta meillä on tuonne ihan kerätty lista Lahden alueella. Nämä on tietysti kaupallisia palveluita, mihin pitää raha kädessä mennä, mutta täällä on kumminkin moni asiakas, jos heillä oikeasti on tarve saada jotain huoltoa tai muuta laitteelle, niin pystytään tämän listankin avulla jo osoittamaan hänelle toimijoita, mihin olla yhteydessä. Et se on meistä ihan hyvää palvelua, että siinä vaiheessa, kun meidän palvelurajat tai osaaminen tulee vastaan, niin me pystytään ainakin näyttämään jotain suuntaa asiakkaalle, mihin mahdollisesti lähteä sitten sen asianhoidon kanssa. Katsotaan sitten. Ja tosiaan tähän liittyy vielä se, että monesti on liittymäteknisiä asioita. Puhelinliittymän kanssa on ongelmia. Lasku on yhtäkkiä tuplaantunut ynnä muuta, tulee kysymyksiä siihen liittyen, niin sitten neuvotaan tietenkin ottamaan yhteyttä siihen liittymän tarjoajaan, koska me ei niihin voida ottaa tietenkään mitään kantaa, eikä sille asialle mitään voida, jos siihen liittymään liittyvät asiat on mennyt solmuun asiakkaalle, niin nopeittehän saa avun siellä ihan sen liittymän tarjoajan kanssa. Ja tosiaan sen mediapajan lisäksi meillä on laaja skaala erilaisia ihan kurssimuotoista opastusta, minne asiakkaat ilmoittautuu. Siellä on muistaakseni 8 ja 10 välillä ne kurssin koot. Ja se on ihan käytännön sanelema se kurssin koko, koska jos se olisi siitä 10 paljon isompi, niin se opastus olisi aika haastavaa. Et usein me yritetään varsinkin alkeiskursseille saada 2 opastajaa. Eli täällä on edessä varsinainen se, joka sitä opetusta tekee, ja toinen sitten kiertää asiakkaiden parissa, ohjaa ja opastaa heitä, auttaa, että he pysyvät sitten mukana, eivätkä tipu sitten kärryiltä. Monesti siinä kurssin alussa on se ensimmäinen kompastuskivi on se, että asiakkaan laite menee 1,5 minuutissa viransäästötilaa, eli me käydään ne läpi heti alussa, että se kurssi sujuu paremmin. Ihan sen tämmöinen pikku asia saattaa vaikuttaa hyvinkin paljon ihan yleisesti asiakkaan sen tabletin käyttöön. Että se me yleensä kyllä hoidetaan sitten niin, että se ei jatkuvasti ole tökkäämässä. Ja tosiaan ne kurssien, mitä mä aina mun asiakkaille siellä kurssilla toitotan, on se, että se itse kurssin tarkoitus ehkä pääasiassa on kannustaa sitä henkilöä omatoimiseen oppimiseen, että sen pelkän kurssin perusteella, varsinkin jos se on huteraa se laitteen käyttö, niin ei tavallaan saa niitä kaikkia välineitä, mutta tosiaan se, että mä esimerkiksi jaan aina se mun koko kurssin materiaaliin, mä pidän Android-tabletin alkeisen jatkokurssia, mä tulostan sen vihkoseksi ja jaan kaikille, että he voi kotona sitten sen materiaalin tukemana harjoitella, ja siellä on harjoituksia, mitä he, ja mä neuvonkin heitä käymään läpi sitten jatkossa niitä. Ja sitten aina kurssilta sanon, että sitten mediapajaan esimerkiksi voi tulla kysymään apua, jos tulee. Ja yleensä tulee sitten vielä lisäkysymyksiä sen kurssin jälkeen. Sitten tässä on pikkasen tuollaista palautetta, tuohon on otettu tuo otsikko. Eli positiivista palautetta tulee lähes poikkeuksetta tosi paljon. Ja sitten niihin kurssien sisältöihin tai tapaan, millä me opetetaan, niihin ei niinkään oikeastaan, vaikka me sitäkin yleensä pyydetään tai kysytään, että jos tulee jotain ehdotuksia tai herää sen kurssin aikana jotain, että mä en tällä tavalla esimerkiksi kyllä opi mitään, niin me mielellään kyllä otetaan vastaan niitä, mutta niitä ei niinkään nyt kehitysehdotuksia meille tule. Ja sitten yksi, mikä siellä kurssilla monesti paistaa läpi, on se tietotekninen termistö. Eli toinen puhuu toista kieltä ja toinen toista. Siinä täytyy monesti sitten sen ohjattavan kanssa. Kärsivällisyyttähän se vaatii aina, että saadaan kummatkin samalle sivulle siinä, että mistä on kyse, mitä se ohjattava kaipaa ja missä hän tarvitsee apua.
Ja sitten kursseilla varsinkin, jos mulla on kurssi, joka kestää 1,5–2 tuntia, niin se opetustahti on jollekin ihan sopiva, toiselle liian hidas. Sen huomaa siitä, kun mä kierrän, niin ne on jo jossain nettisivulla tai ne on menossa jo 3 diaa mua edellä. Ja sitten on se toinen ääripää, että he ei meinaa millään selvitä siitä sitten, vaikka se kurssi on yleensä mitoitettu, että yritetään mennä hitaasti ja sillä tavalla, että kaikki pysyisi mukana. Ja se onkin se iso haaste siinä, että kun me pidetään kursseja, että siellä on niin monenlaista oppijaa, niin monen tasosta laitteen käyttäjää, että se itsessään jo asettaa tosi paljon haasteita siihen opettamistilanteeseen. Mutta siitä huolimatta oli taso mikä vaan, niin pyritään keskustelemaan, kannustamaan ja siitä vertaistukea antamaan. Monet asiakkaat saattaa turhautua, he huomaa itse, että kun he ei osaa, he tuo sen sanallisestikin julkivälillä. Että sen oman turhautumisen siihen, että he saattaa olla joskus, että on motoriikka tai joku tällainen asia, mikä myös haittaa sitä laitteen käyttöä. Pyritään rauhallisina olemaan ja kannustamaan siitä huolimatta tätä opastettavaa. Ja sitten se yksi iso juttu, minkä takia se laitteiden oppiminen on, saattaa olla vaikeaa, on tosiaan se ennakkopelko jo siinä vaiheessa, kun se laite on kädessä. Mitäs jos mä teen jotain, mikä lopullisesti tuhoaa sen laitteen. Mä pyrin aina sanomaan, että jos nyt ei paiskaa sitä seinään, niin harvoin ne sitä ihan hajalle saavat. Että yritän kannustaa ja teen kaikkeni, että asiakkaat uskaltaisi rohkeasti kokeilla ja tulla kysymään siinä vaiheessa, kun tulee kysymyksiä, niin meiltä täältä. Koska kaikilla ei tosiaan ole sitten mahdollisuutta se vertaistukeen sitten, että voisi kysyä lapsilta, lapsenlapsilta tai sitten joltain tuttavilta, niin pyritään aina tuomaan asiakkaalle esille se, että hän voi tänne kyllä tulla kysymään aina. Ja apua annetaan, kuten vaan voidaan. Sitten on vertaisopastus, eli tämä on se konsepti, jossa kirjastolta ollaan rekrytoitu ihan vapaaehtoisia opastamaan toisia ihmisiä sitten laitteiden käytössä. Ja kirjastolla on yhteyshenkilö, joka koordinoi sitä rekrytointia. Ja kun kiinnostuneita ilmaantuu, niin heidät haastatellaan. Heille annetaan siihen aiheeseen perehdytys. Ja he sitten kirjoittaa alle sellaisen vertaisopastajan sopimukseen. Se on tosiaan Hämeenlinnan kirjaston pilotoima malli, mitä me ollaan toteutettu meidän itsellemme muokattuna versiona. Ja tosiaan nyt vertaisopastajia on siinä kierrossa, nyt en uskalla sanoa tämän hetken tilanteesta, mutta keskimäärin 20. Ja mitä nyt tänään kysyin, niin kerran viikossa on opastus, niin 3–5 opastajaa on aina paikalla siinä opastustilanteessa, plus sitten kirjaston henkilö valvomassa sitä tapahtumaa. Ja se on sellainen kanssa, että asiakkaat on tosi hyvin löytänyt sen vertaisopastuksen. Et siinä on ehkä vielä vähän matalampi kynnys sitten, kun ei ole kirjastohenkilökunta siinä opastamassa, niin pyytää apua ja saada neuvoja. Siinä on vähän samaa toistoa, eli siellä on tosiaan, että haastatellaan, perehdytetään ne opastajat ja neuvotaan ne rajat siihen opastukseen, minkä sisällä opastajan tulisi toimia. Ja tosiaan se on tullut ilmi, että siellä vertaisopastuksessa saattaa olla näin, että asiakkaat ymmärtää helpommin sen, että mitä saa opastaa ja mitä ei, koska kirjaston henkilökunnalta jollain tapaa oletetaan, että me opastetaan lähestulkoon kaikessa, muun muassa pankkiasiointi, että se on sellainen, mikä aika ajoin herättää sit aika kiivastakin keskustelua asiakkaiden kesken, kun he eivät välttämättä ihan ymmärrä sitten sitä meidän vastuukysymystä meidän näkökulmasta sitten.
Ja tosiaan niin kuin yleensäkin hyvä käytäntö on, niin käydään noita palavereita tämän aiheen tiimoilta, että pystytään kehittämään jatkossa tuota palvelua eteenpäin. Jos siellä on jotain, mikä ei toimi, otetaan pois ja vaihdetaan. Jos on jotain, mikä toimii hyvin, niin sitä pidetään siellä. Eli se on aina tärkeää näissä tämän muotoisissa palveluissa. Sitten meillä on vielä tuon mediapajan henkilökohtaisen ton vertaisopastuksen jälkeen toi henkilökohtainen opastustunti, missä on mahdollisuus sitten varata kirjaston henkilökunnasta itselleen opastaja tunniksi. Ja se on kertaluontoinen, eli me ei tavallaan, että jos yksi henkilö varaa meiltä sen tunnin, että jos hän varaisi tunnin joka päivä, niin se ei ole sellainen palvelu, että se on aina yleensä yksittäinen joku ongelma tai joku asia, minkä kanssa on jotain epäselvää tai halutaan oppia jotain. Ne on usein nykyään tabletteja, älypuhelimia. Meillä taitaa tällä hetkellä nyt olla siinä puhelimen päässä yksi asiakas, sillä oli 5 kohdan lista. Kun meillä on tunti aikaa, niin toki me sieltä kysytään tätä listalta, että mikä on se akuutti asia, mihin nyt halutaan ensimmäisenä puuttua, koska se tunti käy tosi lyhyeksi, jos halutaan niin kuin opastaa siten, että siitä jää sitten sille asiakkaalle jotain vielä mieleenkin. Ja siinä, kuten aiemminkin, niin pankkiasiointi ja kaikki rahaliikenteeseen, maksuliikenteeseen liittyvä ollaan rajattu ulos sieltä. Ja siinä ohjataan sitten näissä asioissa aina sitten kääntymään pankin puoleen. Ja tosiaan ennen kuin me se opastus asiakkaan kanssa sovitaan, niin me yleensä on se polku, että joko mediapaja tai vertaisopastus tai sitten toisinpäin. Koska on huomattu, että jotkut yrittää käyttää sitä tunnin henkilökohtaista, mikä on ihan itsestään selvää. Mäkin varmaan varaisin sen tunnin henkilökohtaisen ensimmäisenä, mutta se on katsottu, että se on vähän ohituskaista, kun voisi sen asian hoitaa tuolla mediapajassa. Et tokihan me haastatetaan asiakasta siinä vaiheessa, kun ollaan yhteydessä, että minkä luonteinen asia hänellä on. Ja monesti siellä paljastuu, että se on tämmöinen ihan just tässä mediapajassa tai vertaisopastuksessa hoidettava asia. Et siihen me ei silloin sitä tuntia varata, mutta toki jos hän ei siellä koe saavansa apua, niin kyllä me sitten se opastustunti hänelle varataan. Sitten tässä on meidän kevään kurssitarjontaa vähän laitoin, jossain on näköjään laittu päivämäärätkin. Eli meillä on sekä tällaisia ihan kurssimuotoisia, toi Facebook-työpaja oli kollegan kanssa pyöräytettiin ihan, en muista mistä se meillä lähti, mutta kumminkin päätettiin kokeilla. Se oli 2 tuntia ajatuksena, että asiakkaalla ei ole tiliä, se luodaan se tili siellä ja opetellaan muutamia ihan peruskäyttöjä ja käsitteitä siihen Facebook-ympäristöön. Tokihan siellä puolella oli tili valmiina, jotka tuli sinne, mutta ei siitä sen enempää. Sitten esimerkiksi tuo Yle Areenahan on myös suosittu. Sitten tuossa on noi vertaisopastus ja mediapaja, ne pyörii ihan viikkotasolla. Että siinä hyvä, että kyllä meillä aina vaikka ne kurssit menisikin ohi, niin kyllä yleensä apua saa joka tapauksessa. Sitten jatkuu, että kyllä meillä aika laaja skaala täällä on. Tietokonetutuksi ja internet ja tiedonhaku on tämmöinen kurssipari. Tietokone tutuksi alkeet ja sitten siihen johdetaan toi internet ja tiedonhaku sitten niin kuin jatkona. Mutta sinnekin asiakkaat tulee ristiin ja saattaa tulla tuonne tiedonhakuosioon eikä käy sitä tietokone tutuksi osioon ja päinvastoin. Toki välillä sitten huomaa siellä tiedonhakuosiossa, että olisi ehkä ollut ihan hyvä käydä se alkeiskurssi, että olisi ihan jo tiettyjä perusperiaatteista hallussa. Sitten tuo mobiililaitteiden tietoturva on semmoinen, minkä minä itse vedäessä on tämmöinen tunnin tietoisku, minkä olen koostanut, missä muutama video katsotaan aiheeseen liittyen ja sitten käydään yleisiä käytäntöjä ihan arkitasolla
ihan tämmöistä suht helppoa mobiililaitteen tietoturvaa, mikä on monelle saattaa olla ihan paljonkin tulee uutta asiaa, mitä ei välttämättä ole tullut ajatelleeksi, niin se on suosittu ollut, että täällä oli viimeksi tupa täynnä, kun tämä pidettiin syksyllä. Sitten meillä on tosiaan noin pankkiyhteistyöt, Nordean ja Osuuspankin digiopastukset, mitkä on suuri helpotus meille. Ja nythän toi tässä pääkirjastolla ollut mediapaja on myös laajentunut koskemaan lähikirjastoja, mikä on myös hyvä homma, että sielläkin on ollut tarvetta tällaiselle opastukselle. Kaikki ei välttämättä tänne pääkirjastolle pääse, niin se on ihan hyvä, että ollaan pystytty sitä pikkasen laajentamaan. Sielläkin on riittänyt hyviä asiakkaita. Sitten mä mainostan röyhkeästi tässä aiheen vierestä pikkasen, mutta osittain aiheestakin meillä on tällainen kokeilussa tällainen aikuisten kautta senioreiden peliaamupäivä, kauhean nimihirviö, ei mikään kovin hyvä, mutta ei parempaa keksitty. Eli siellä on minä ja mun kollega, pelutetaan ihan tässä tilassa. Meillä on Pleikka nelonen, Xboxiin perinteisiä pelejä, plus sitten liiketunnistepelejä. Ja sitten meillä on vielä pelihuone tuolla, missä on sitten lisää pelattavaa. Ja idea on se, että ihan kokeillaan tällaista uudenlaista konseptia meidän kirjastossa. Sitä on jossain kirjastoissa Suomessa onkin jo kokeiltu ja ilmeisesti ihan menestyksekkäästikin, jos olen oikein käsittänyt. Niin me ensi tiistaina nyt sitten katsotaan, että ja tosiaan noi pelit on sellaisia, että siellähän on GTA ja muuta, että ne nyt ei lähdetty sillä tavalla, että me ruvetaan sen takia, että tämä on senioritapahtuma, niin ruvetaan sitten pelejä jotenkin siihen, koska meillä on itse asiassa onkin kysynyt jo ihmiset, että onko meillä tällaista tapahtumaa ja on ollut mielenkiintoa ja lainataan tällaisia pelejä, niin me ajateltiin, että miksi ei. Siellä on vähän kaikenlaista. Sitten me otetaan vielä joku autopeli sinne, heitetään sekaan, että jos tulee paljon asiakkaita, niin on valinnanvaraa sitten. Ja se on toki, että sinne tänne saa tulla, jos haluaa vaikka katsomaan ovelta. Ei ole pakko eikä velvoite tehdä mitään. Voi tulla ihan keskustelemaan. Me aiotaan vähän taustottaa ylipäänsä tätä digipelaamista ja sen mahdollisuuksia ja erilaisia suuntia. Että jännityksellä odotetaan, että mitä tulee tiistaina, kun tämä nyt ensimmäinen kerta on. Ja suunniteltiin jo sitä, että jos tämä lähtee vetämään, niin voitaisiin tehdä jonkinlainen vaikka kuukauden tai parin välein sellainen pelihetki tässä samassa hengessä, mutta katsotaan se tiistaina selviää meille sitten, mitä tapahtuu. Sitten mulla oli vielä. Tonsaan tuolta. Ja tuossa on kaikkien rakastamat tilastot loppuun, mitä meillä viime vuonna oli. Asiakaskoulutukset tahtoo sanoa, eli ne on niitä eri kursseja tuon mediapajan ja vertaisopastuksen ulkopuolella. Ja tuo henkilökohtainen opastustuntikin keräsi 124 kävijää, mikä oli mun mielestä tosi hyvä lukema. Että ihan itse olen tyytyväinen, että ollaan saavutettu näinkin paljon tähän meidän digiavun piiriin ihmisiä. Mutta se olikin sillä selvä tämä mun osio. Kiitos. Jos on kysyttävää tulee, niin koitan vastailla. Tuolla kysyttiin sitä sun listaa tai sitä listaa niistä avun tarjoajista. Oliko sulla se jossain? Se oli tikulla. Niin se on tikulla ja sitten se on Zetalla ja muualla. Mä voin kaivaa sen vaikka nyt johonkin, mistä mä saisin linkin tonne chattiin, niin mä otan vaikka sen tonne, jonnekin. Joo, tarvitsetko sä tikun siihen? En mä varmaan tarvitse, okay, jos mä pääsen Zetalle, niin. Okei, okay, yes. Jos mulla on siellä kysymyksiä, oli. Niin mietin sitä vaan pintata, että varmaan Kreikan ja Skadersin tiedät, että tästä joo. EU-helusta, että voisi olla hauska räppä, että hei, löytyy kivoja videopäkkejä. Joo, no itse asiassa mehän oltiin heti
innostuttiin ja oltiin heihin yhteydessä, he olisi tullut ilmaiseksi tänne, tuonut kaikki Lenovon kamat tänne ilmaiseksi. Mutta me ajateltiin, että kun he pelaa Counter-Strikea, ja se on, että me yritetään tehdä tästä vielä maanläheisempi jollain tavalla, mutta jatkossa me tullaan luultavasti heitä pyytämään ihan semmoisiksi niin kuin tavallaan pelikummeiksi tai sillä tavalla tänne, että he voi olla silleen niin kuin vertaisina tässä niin kuin kertoilemassa ja juttelemassa. Ja... ajattelin kanssa, että se olisi sillä tavalla, että on tosi hyvä video siitä, missä haastatellaan niitä. Joo. Ei ole mitään aikaisempaa pelikautta. Joo, joo, niinpä. Joo. Joo, me ollaan niitä just katsottu, että me varmaan täälläkin tullaan tiistaina näyttämään. Sitten siinä katsotaan. Mummon neuloja siitä. Niin, kyllä. Joo, totta kai joo. Sitä me just haettiin tässä tapahtumassakin, että ei tavallaan sitä ihan... että tota, oliks siellä oli. Mitenkä autetaan siinä tilanteessa, että henkilö ei tule näin niin järjestetyn? Eli kun tuleeko teille tiskille ja mistä asioista tulee? Kyllä niitä tulee tiskillekin, että ne on monesti ihan samoja, mitä näissäkin mediapajoissa ynnä muissa on. Ja monesti pyritään tietysti siihen, että jos on vaan mahdollista, niin mäkin pyrin siinä tiskissä auttamaan häntä jo silloin. Ja samalla sitten infoon, monesti on ihminen, joka ei ole tietoinen, että on edes tällaista toimintaa, niin infoon samalla sitten niistä ja annan sitten esitettä käteen. Ja jos on sellainen asia, minkä mä voin hoitaa hänen kanssaan, niin me hoidetaan se saman tien sitten.